Matka jatkuu yksin hotellissa, iso kirja ottaa tyynyn alla. Viikon keikka jossain tunturissa, nää laput laulamalla. On aina mentävää, kavereita jatpaa päivisiin. Matka jatkuu yksin hotellissa, iso kirja ottaa tyynyn alla. Viikon keikka jossain tunturissa, lopun laulu laulamalla. Pohta juora kahvit jotenkin sämpylän muodossa. On pakko ottaa kavereita päiväretkissä. On pakko ottaa peräkärry, auttaa ystäviä hetkissä. Parhaat ystävät tunnetaan siitä, kun auttaa toisia sydämellä. Matka jatkuu yksin hotellissa, iso kirja ottaa tyynyn alla. Viikon keikka jossain tunturissa, nää lopun laulamalla. On ihan auttaa ystäviä, talkoissa tai missään vaan. Hienaa kesän taikka juonusta taikka odotusta ystäväpiirrettä kultaiset. Kyllä mä rakkaat ystävät kultaiset tästä selvitään. Pohta kahvit, jos on matkan varrella kaveria auttamaan sydämellä. Hellyyttä, lämpöä, turvallista kesän taikaa, rakkauden liekin, ystävät, kultaiset, lapsuuden kaverit ja yhteistyökumppanit. Laakorvessa kulkevi lapsosen tie, ihana enkeli rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maakorvessa kulkevi lapsosen tie, maakorvessa kulkevi lapsosen tie. Hyvää kesän odotusta jokaiselle ja nähdään ja kuullaan moikataan. Rakkauden liekin. Hyvää vointia sotaveteraanit ja lotat ja muut ystäväpiirit. Yhdessä me rakkaat tästä kaikki selvittää, vai mitä? Rakkaudesta se hevonen potki ja eläimet rakastaa toisiaan. Ihanaa ystävyystaikaa jokaisella nähdä ja kuulla rakkauden kesää. Nähdä ja kuulla, moi!